Hyvää iltaa kaikille, taas mennään tänään meidän maailmankiertueella. Me ollaan Seinäjoella ja mulla on täällä vieraana. Mikäs miehen nimi on? Ilmo Laakkonen. Ilmo Laakkonen. Joo. Ilmo, mulla on se ensimmäinen kysymys. Löytyykö Seinäjoelta minkälaisia rantoja? No kyllä, täällä on tekojärvi, että kun pohjalaisilla ei ole jotain, niin ne tekee sen itse. Ja meillä on tuolla, missä on asuntoalue ja näyttely nyt niin siellä on rantaa ja jokirantaa on. Kyllä. Jos puhutaan tämmöisistä erilaisista paikoista, niin löytyykö bordelleita Kuopiosta? Seinäjoelta. Anteeksi, Seinäjoelta. Mä oon nyt ihan Kuopiossa koko ajan. Anteeksi, Seinäjoelta. No kun mun tiedossa ei ole, mä oon niin vanha mies, etten osaa sanoa, voisiko piilo semmosia olla, mutta ei. Okei. Oletteko itse käyneet bordelleissa? Nuorempana tai vanhempana? No en oo. Saako tätä naisia iskettyä? Kyllä niitä aina on saanut ja tulee aina saamaan. Joo. Petri, kuinka monet humalat oot juonut Seinäjoella? En oo laskenut. Et oo laskenut, okei. Ootko naimisiin mennyt täällä monta kertaa? Kertaalle oot mennyt? Minkälaisen naisen kanssa? Okei. Se ei oo enää hyvä nainen. Onko se lihon? Ei. Onko se tullut rumempi? Mitä se on tapahtunut? Ei. Onko se kuollut? Ei. Okei. Ollaan vaan eri tehtyä. Okei. Onko siinä paljon naisia sitten saanut kaadettua? Voidaanko me halata? Voidaan. Kiitos. Voit sä suudella mua tuo? Hei. Moikka! Moi. Se ollaan Seinäjoella, niin saako muutama kysymyksen kysyä? Elää. Okei. Kamerapeli. Okei, menkää vaan kotiin, niin laittakaa siellä kamerat pyörimään. Ottako paljon bussailu Seinäjoella? Kuinka monta miestä sä oot kaatanut Seinäjoella? Kato jätkät! Ette varmaan saa tänään. Jotkut tekee enemmänkin lapsia, mulla ei vielä yhtään lasta, tietääkseni. Arttu Lindemann! Lindemann! Bisset läikkyy! Hei. Mä laulan tänään teidän kööpöskiöiniin. Lalalala. Kattoa, hupu ja lupu. Täällä on tiiäks sä niinku Seinäjoen gang, tiiäks. Tää on se pelätyy viisikko. Näille ei uskalla kukaan tulla juttelemaan, tiiäks. Tää vaan vedetään kessua ja kuunnellaan räppiä. Hirvee meininki. Moi, ootte sitä yhdessä. Moi. Siskot ja veljet ja papat ja kummit. Joki keuli. Oksentaako se? Tapani kanssa, vähän nuorempana. Ootte sitä yhdessä? Ootte. Linde kysy, ostaako puukot? Ostetaanko? Joo! Mä kysyn Lindeltä. Tänään oltiin maailmankiertueella, siis Seinäjoella torilla, ja kyllä siellä ihmiset kertoo hyviä juttuja bordelleista ja muista. Ja mä lähden nyt sinne bordelliin, mistä oli puhetta, ja ei tässä niinku oikeastaan mitään muuta kuin, että halipat chui ja liput korkealle ja laivat pystyy ja Lindekin lähtee bordelliin. Uskallatko mennä katsomaan somejaan?